Onko se sähköstä? On. Nyt ollaankin hypätty sitten Supersoko sähkömopon kyytiin. Täytyy tätäkin tulla vähän testailemaan tähän hiekkatiellä. Ja kyllä kuulkaas muuten kiihtyy ja mietin, että tarvitsis tää mikrofonia, mutta no joo, ehkä olisi tarvinnut, koska vähän tuulee, mutta itse asiassa tää mopo on hyvin hiljainen. Ei tarvitse saada oikein sutimaan tätä mopoa. Tällaista tänään täällä testaillaan. On se tosi makea, kun pääsee kokeilemaan eri vermeitä. Täällä vaan niinku rapa lentää. Kaveri vetää tossa edessään vissiin takaveto päällä ja mutkiin mennäänkin sitten kahdella pyörällä. Kauheasti täällä lentää kyllä tota rapaa, mutta ei tää olekaan niin mutainen, mitä mä pelkäsin. Pitäis olla itselläkin takaveto päällä, ei menis komeasti lintassa, mutta kyllä se ihan hyvin näinkin. Neliveto päällä. Kokeillaan, miten tää menee takaveto päällä. Okei, muuttuu ajettavuus aika paljon. Ei ihan oo sellainen kuin mikä jääradalla ajais olis, mutta ihan hauska. Tässä on vaan aika paljon uraa jo, niin tää ei sillä lailla. Siin menee vähän. Ai ai, on paha ura. Vähän sikailua totta kai. Näinikään hoituu täällä mönkkärillä fellon kääntäminen syysaikaa. Ihan hauskoja vehkeitä ja tosi makeita, kun pääsee vähän testailemaan. Tää 625 CF-moto, niin tää on erittäin hyvä peli. Pakko suositella.